Katja! Hei! Kerro itsestäsi ja yrityksestäsi. Joo, mä oon tosin Rajalan Katja Vaasasta, Suomesta. Ja mä oon ollut yrittäjä 30 vuotta. Ja pääsääntöisesti aina työnantaja-yrittäjä, mutta nyt sitten teen yksinyrittäjänä yritys- ja yksilövalmennuksia. Mä teen johtajuuden kehittämistä ja kehittämistä inhimillisen työyhteisön edistämiseksi. Kuulostaa kivalta. No entäs koronan aikana? Miten se menee ja mitä tapahtuu sen jälkeen? No joo, mä olin perustanut tämän ja yhden toisen yrityksen just ennen koronaa. Ja sehän aiheutti haasteita, koska ei ollut mitään valmista asiakaskuntaa ja kaikki myydyt työt peruttiin. Et isoja haasteita tuli ja kassavirta oli ihan seis. Ja miten sitten sinä voitit tämän haasteita? No kun on kokemusta jo pitkään yrittäjyydestä, niin on oppinut, että aina selvitään tavalla tai toisella. Ja mä oon oppinut fokusoimaan asioihin, joihin voi vaikuttaa ja jättää vähemmälle ne, mihinkä ei voi vaikuttaa. Mä lähdin kehittämään itseäni, hankin vähän lisää osaamista ja sitten mulla sattui olla vielä just kustannussopimus tehtynä, niin mä kirjoitin kirjan sitten korona-aikana yrittäjyydestä. No jos sinä ajattelet resilienssistä, mitä sinä ehdotat muille yrittäjänaisille? No kukaanhan meistä ei halua vaikeuksia elämään, mutta mä uskon, että nämä haasteet tarjoaa meille mahdollisuuksia nimenomaan oppia itsestäkin uutta. Koska kriiseissä me saatetaan reagoida hyvin eri tavalla, niin me voidaan oppia itsestä ja me voidaan vaikeuksien kautta kehittää sitä resilienssitaitoa nimenomaan itsessämme. Mä peräänkuulutan kyllä sitä, että fokusoi siihen, mihin voit vaikuttaa. Se on se ydin. No, jos sinä ehdotat jotakin kaikille naisyrittäjille Euroopassa, mitä sinä haluat lausua just heille? Yrittäjyys tuo sitä ihanaa vapautta, mutta siitä huolimatta meidän pitäisi huolehtia meidän kokonaishyvinvoinnista, että me jaksetaan pitkäkestoisesti toimia yrittäjinä. Niin on hyvä tehdä ihan semmoista oman elämän strategiaa, sen yrityksen strategian rinnalla ja välillä pysähtyä miettimään sitä kokonaisuutta, jotta me ollaan rautaisia yrittäjänaisia tulevaisuudessakin. Kiitoksia sinulle. Kiitos.